Suomesta. Olen Petri Ahonen Xerox Oy:stä ja me lanseeraamme näillä messuilla Fibre C kuitubetonin levyn. Kuitubetonin levy on valmistettu Saksassa, Kolbermoodissa, Alpeilla, ja sen alkuperä on 50 vuotta vanha tekniikka, jolla he ovat rakentaneet vesikattoja. Nyt heidän tekniikkansa on parantunut ja saadaan isompia kuitubetonin levyjä. Kuitubetoni merkitsee sitä, että terästen sijaan rakenteessa on käytetty lasikuitua. Sidenä on normaali sementti ja kiviaines, ja siten päästään poikkiin rakenteisiin. Levyn paksuus on ainoastaan 13 milliä. Levy saadaan lukuisina erilaisina väreinä, ja myös pinnat voidaan hiekkapuhaltaa. Tuote on A-luokan palamaton materiaali, ja sen käyttöikä on yli 100 vuotta. Tämä rakenne asennetaan alumiinirankaan, jota me maahan tuomme Itävallasta. Tähän liittyy myös asennuspalvelu, jonka me tarjoamme suunnittelijoille. Se on kiinteistön omistajalle ilmainen. Tulen mielelläni esittelemään tätä tuotetta myöhemmin teidän taloyhtiönne kokouksessa. Kiitoksia mielenkiintosta.